kauden Jokerin kapteeni ottaa Alexander Forslundin mukaan tähän hyökkäykseen Filppula. Loistava poikittain syöttö. Avaa paikan Santeri Salmelalle, mutta saa Jokerit tästä tilanteesta. Filppula jakaa kiekkoa oikeaan laitaan. Heikkinen, Salonen, Tuomola. Löytää keskeltä Heikkisen ja se on mainio maali. Se on mainio maali, hienosti rakennettu. Ja Jaakko Heikkinen pääsee huudattamaan vieraskannattajia ensimmäistä kertaa tämän illan osalta. Nyt pääsee Jokerit tulemaan kahdella yhtä vastaan. Salonen jättää vielä taustalle ja kiekko sisään. Riku Tuomola lisää tuplaa Jokereiden johdon 2-0, kun avauserää on jäljellä 4 minuuttia ja muutama sekunti siihen päälle. Sitten Valtteri Haataja laittaa oikeastaan ensimmäistä kertaa jalkoja liikkeelle tässä ottelussa. Eilen hän oli hyvällä jalalla. Tästä hän saa vietyä hyökkäyksen loppuun saakka. Sen avauskeskustaan Laanaviik jättää pelivälineen Liuksialle, jolta lähtee napakka laukaus kohti sinne etu-yläkulmaa, mutta se taitaa mennä lopulta päätyverkkoihin ja siitä. Filppula jättää pelivälineen viivaan, se levitetään Saloselle. Kiekko jää maalin eteen, josta Jaakko Heikkinen viimeistelee illan toisella maalillaan tästä. Ylivoima osuman ja Jokerit 3-0 johtoon. Ja pysähtyy kuitenkin Salmelaan ja Jokerit lähtee hyökkäämään vastaan. Laanaviik, loistava passi siihen Henri Tiukselle, mutta nyt ottaa tärkeän kopin tähän paikkaan Romi Huunonen Roki maalilla. Jälleen tullaan Vainikainen. Jättää maalia. Pelaa sitten kiekon maalin edustalle ja se uppoaa sisään. Jokerit pääsee tuulettamaan illan 4. maalia sinne omien kannattajien eteen, jotka jälleen pääsevät juhlimaan riemukkaasti. Vielä viimeiset sekunnit ja maalipaikan rakentelut. Kiekkoa nostetaan korkeuksiin ja samaan aikaan summeri soittaa. Jokerit voittaa tämän ottelun 4-0. Se pelaa hyvän solidin ottelun, eikä Rokista ole tänä iltana